Paavio Ekoranen on mennyt ihan varhaan mahdollisella tavalla, mutta nyt toivotaan parasta. Tukka suuttaa kyllä, alkaa lähtemään tuon onslainiin. Mutta lautakorissa sen jälkeen vähän jaloisin sille mitään väliin. Kyllä! Woo! 30 seconds to go! Johnny! Kyllä! Nyt menee paljon paremmin kuin Ekranissa. 10 seconds to go. So last trick from Fabio Perez. Katta yhtään. Kyllä! Hyvä lopetus Fabio Perezille. Thank you very much. Kyllä. Ja Kasperi Kropsu heti perään, Fabio tulee sieltä yllättää.